Täällä ollaan taas samoissa ympyröissä. Nyt vähän kauemmaksi niin näkyy typpytorni. Meni tosiaan eilen niin sotkuseksi pohja, ettei siellä viittynyt enää möngerellä hirveästi, niin nyt katsotaan sitten uudestaan, kun on parempi näkyvyys. Ainakin hetken aikaa. Katsotaan, saadaanko uusia saavutuksia elämään. Bucketlistiin kirjattua, kuka ties, mutta tsekataan, miten meidän käy. Tässä Niivuassa. Reipaani tosta. Nostettua ylös tällä kertaa. No niin. Noniin. Täältä nousi ensimmäinen puhelin. Mitähän tää näyttää? Täällähän olisi niinku LG:n puhelin. Joo, no niin, tästä ensimmäinen. Tää on 89 vuonna syntyneen tytön puhelin. Täällä on ajokortti. Ajokortti näköjään paikan päällä edelleenkin. Avainlukulista ja sitten Open Pankkikortti. Tuo LG:n puhelin. Tässä sen verran katoin, mutta en saanut auki pinnillä. Pitää lähteä kotiin vähän availemaan, jos täältä löytyisi SE-korttia, niin voisi katsella, että kannattaako tätä palautella ja ruveta etsiä omistajaa. Tietenkin tuo ajokortin nyt voisi ehkä viedä poliisin laitokseen. Okei. Tässä meillä on puhelin ja itse asiassa saatiin selville toi puhelimen omistajakin tossa ja se oli yllättävän helppoa, kun täällä oli ajokortti mukana ja Facebook palvelee hienosti myöskin tämmöisessä tarkoituksessa. Tässä meillä on Miia. Morjes. Terve, kuule, ole hyvä. Siinä on sun puhelimesi, joka löytyy Vihnysjärven hyppytornin siitä välittömästä läheisyydestä siitä pohjasta heti siinä edessä. Niin haluatko kertoa, mitä sä
sait sen tiputettua. Et joo, varmaankaan joo. ehkä tarkoituksella, mutta En todellakaan, ja voin kyllä sanoa, että kyllä vituutti tosi paljon, mutta siis joo, me oltiin siinä mun friendin Antonin kanssa istuskelemassa siinä laiturin nokassa ja joo. näitä siinä höpöteltiin ja sitten mä jotain tein siinä puhelimella ja sitten laitoin sen taskuun. Ja se menikin vähän silleen huonosti sinne taskuun ja se putosi suoraan vaan sinne järveen. Ja joo, heti siinä päästiin totta kai kauheat nalitainiot siinä, että ei, joo voi vittu. Mutta koska tiesin, että se on niinku about jotain 6 metriä syvää se kohta siinä. Joo, sitä siinä on. Niin joo. melkein heti sitten päätin luovuttaa, että joo, kyllä se nyt vaan sinne jäi ja ei maha mitään. Mut miltä se tuntui, kun mä heti 4 vuoden jälkeen otin sun yhteyttä? Heti 4 vuoden! Mä oon löytänyt tämmösen puhelimen. Siis joo, olin totta kai ihan super yllättynyt ja ja erityisesti niin kun, en ainoastaan niin kun sen takia, että tuli semmoinen fiilis, että tää on jes kiva, että ehkä pääsen niin kun kattoo vielä näitä kuvia tai mitä muuta tässä nyt sitten on. Mutta niin kun ihan erityisen kiva fiilis tuli sen takia, että niin kun, ihanaa, että joku tuntematon ihminen on yhtäkkiä noin älyttömän tekee tämmösen tosi kiltin ja mukavan asian. Niin kun, tuli niin kun, todella hyvä fiilis. No niin, että kiitos sulle ei todella mitään. paljon. Joo, siksi tätä työtä tehdään, että ihmiset saa niinku näitä kadonneita esineitään takaisin. Ja tämähän oli siis tavallaan ihan tämmönen vahinkolöytö ikään kuin, että tää ei ollut mikään toimeksianto. Mutta ikinä jos jotakin sultakin häviää, niin tiedät kehen ottaa yhteyttä. Me yritetään sekä sukeltamalla että noiden metallinpaljastimia käyttämällä hyväksi, niin yritetään etsiä mahdollisimman paljon tavaraa, mikä ihmisiltä hukkuu. Yes, hienoa, loistavaa. Hieno juttu. Näin saa tämäkin tavara omistajansa takaisin, vaikka monet luulee, että tuommoiset veteen tippuneet esineet voi hyvinkin olla ikiajoiksi unohdettu ja ehkä menetetty, mutta ei se aina näin oo. Ja kun on laitteet olemassa, niin nykypäivänä varsinkin, niin aika moni asia on mahdollista, jos vaan osaa kysyä oikealta henkilöltä. Joo, ei mitään. Mennään sitten kohti seuraavia tehtäviä.